Very good morning from Finland. Oikein hyvää huomenta kaikille. I am Tuija Robbins, olen Tuija Robbins, and we welcome all of you warm-heartedly into our meditation project. Toivotamme teidät kaikki lämpimästi tervetulleeksi tähän mietiskelyprojektiimme. We will go directly into our next country, which is Laos. Menemme suoraan seuraavaan maahan, joka on Laos. Thus we have so many images, sillä nyt on todella paljon kuvia. We talk some of the facts first. Ensin käymme muutamia tosiasioita läpi. As we see, Laos is there, the very tiny country in Asia, ja kuten näemme, Laos on tuo pieni maa tuolla Aasiassa. Here we have the typographic map of Laos. Tässä näemme typograafisen kuvan Laoksesta, and we see that it hardly at all has mountains, even though it is very hilly. Sillä tuskin on näitä korkeita vuoria, vaikka se onkin hyvin kukkulainen. So there are mountains, covered mountains by the forest. Siellä on tällaisia vuoria, jotka on metsän peitossa. It has a lot of green, as we see. Sillä on paljon vihreitä, but in one sense this area is not in large scale fitting for agriculture, mutta tuo maa ei siitä huolimatta ole sopivaa maanviljelyyn yleisesti. It was said that only 4% can be used. I don't know is this percent really accurate. Sanotaan, että vain 4% maasta voidaan käyttää maanviljelyyn. En tiedä, onko se aivan totta. Here we see the provinces. Tässä näemme maakuntia, Laosin maakuntia. The capital city is Vientiane. I don't know how do you pronounce that. Vientiane on tuo pääkaupunki. And here we see some of the images from this very beautiful city. Tässä näemme muutamia kuvia tästä erittäin kauniista kaupungista. There are several tourist attractions. On monia turistihoukutuksia tai paikkoja, missä käydä historical places, historiallisia paikkoja. This is a famous Buddha Park. Ja tässä on kuuluisa Buddha-puisto, in which they have been collecting several Buddha statues from around, jonne on sitten kerätty erilaisia buddhia eri paikoista. And the marketplaces are one of the typical sites or places all around Laos. Tämmöiset toripaikat on hyvin kuuluisia joka paikassa ympäri Laosta. This is one of the famous 05Mar2016 Buddhist temple, which is one of the most beautiful in the world. Ja tässä on yksi kauneimmista 05Mar2016 buddhalaisista temppeleistä, jota sanotaan, että se on yksi maailman kauneimmista. And here we see this typical way of building. Ja tässä on hyvin tyypillistä tapaa, paikallista tapaa, millä lailla rakennetaan. And note in the corners of the roof are those flames, the naga flames. Ja tuolla huomioikaa noissa katon päissä on tämmöisiä tulenliekit, naaka-tulenliekit. Then also Laos is famous of its herbal steam saunas. Ja sitten Laos on kuuluisa näistä höyryyrttisaunoistaan. The president is Chumali Seyeson. Hopefully I said something correctly. Ja tämä on siis presidentti Chumali Seyeson.
and he has been in power since 2006, ja hän on ollut vuodesta 2006 sitten hallitsijana. When we talk about the religion, the Buddhist is the main religion around 70%. Kun puhumme sitten taas uskonnosta, niin buddhalaisuus on kaikista voimallisin uskonto, noin 70% buddhalaisia, only 1.5% Christian and other unspecified or around 30. Ja 1,5% vain kristittyjä ja noin 30% sitten kaikenlaisia muita uskontoja, ja mitä ei voi spesifioida. But then when we talk about education, the whole literacy rate is around over 70% in the whole population, but the adult literacy rate is 66%. Kun puhumme koulutuksesta, niin lukutaitoisuus on noin 73% koko väestöstä tällä hetkellä, ja aikuisen lukutaitoisuus on siinä 66%. Of course, again, the male literacy rate is higher, ja tietysti miesten lukutaitoisuus on korkeampi. But there is an emphasis of trying to educate the population. Joka tapauksessa Laoksessa yritetään nyt kouluttaa väestöä. And when we see these images from the schools, we see that we see that this is poor country. Me näemme tästä koulutuspaikoista, että on kyse köyhästä maasta, but almost all of these schools are looking new because there is the emphasis of trying to educate people. Me näemme näistä rakennuksista sitten kuitenkin, että rakennukset on melko uusia, koska on todellakin pyrkimys kouluttaa väestöä. These are some images of some of the universities. Tässä on muutamia kuvia joistakin yliopistoista. And as you see, they are the buildings are rather new, and that is from the campus. Ja tässä on kampuksesta kuva, eli nämä rakennukset todella uusia. But what is the problem is that there is the brain drain. Ja yksi suurimmista ongelmista on sitten tämä aivovuoto. And it is said that from skilled people the emigration rate was on 2000 almost 40%, and it is really high. Tästä koulutetusta väestöstä vuonna 2000 sanottiin, että jopa 40% sitten oli tätä aivokatoa, joka on todella hirvittävän korkea. That seems to be in the problem in poor countries everywhere. Tämä näyttää olevan köyhien maiden jatkuva ongelma. But then when we talk about the history, there are absolutely amazing historical places all around Laos. Kaikkialla Laoksella on aivan uskomattomia, hienoja historiallisia paikkoja. So I don't know how many hundreds of thousands they are. En tiedä kuinka monia satoja tai tuhansia niitä on, but they are everywhere. And it tells about the high culture in some times, in the ancient times in these areas. Ja tämä kertoo näistä muinaisista korkeakulttuureista, mitä on sitten ympäri Laosta. When we jump in history towards the present times, kun sitten hyppäämme taas historiassa niin näin lähemmäksi meidän tätä aikaa, there in 1300s there was the kingdom of Lanxiang, and here is the founder of Lanxiang Fa Num. Ja tässä on Fa Num, joka on Lanxiang kuningaskunnan perustaja 1300-luvulta.
But then we come closer, sitten tulemme lähemmäksi. In the end of 1800s, Laos became the French protectorate. Ja sitten 1890-luvulla taas Laos kuului Ranskalle. And then we can see that going further, there was a short occupation by Japanese during the World Wars, but then French took it over again. Oli toisen maailmansodan aikana tämmöinen lyhyt japanilaisten valloitus, mutta sitten se Laos tuli takaisin Ranskalle. And in 1949 it gained its autonomy, ja vuonna 1949 Laos sai autonomian. And then 1950s started this independence process. Ja sitten 1950-luvulla alkoi tämä itsenäistymisen prosessi. It was for a while constitutional monarchy, ja se oli pienen hetken aikaa kuningaskunta. But then it became 1970s came the communist parties, and now Laos is one party socialist republic. Ja sitten 70-luvulla tuli kommunistit, ja tällä hetkellä Laos on yhden puolueen sosialistinen tasavalta. But then these sad things about the historical places, they are very badly bombed. Ja sitten tämä surullinen asia taas näistä historiallisista paikoista, että ne on hyvin pahasti pommitettuja. There was a short, or there has been also civil war, which has been giving problems to Laos to really go further. Ja sitten nämä sisällissotia, jotka ovat olleet pitkään, ovat vaikeuttaneet tätä kehitystä eteenpäin. Here you see also this influence of the France. Ja tässä näemme Ranskan vaikutteita in building this little villages or cities. They really disappear into the jungle. Näette kuinka nuo kylät häviöivät ikään kuin tuonne viidakkoon. And here you go, there are also a lot of Europe tourists, and hyvin paljon myös eurooppalaisia turisteja. And this is the typical housing in countryside. Tässä maaseutukylien tyypillistä asumustoa. But then as said, the agriculture is still the highest income source. Tuo maaseutu tai maanviljely on kaikista korkein, mistä tuloja tulee. There we see the planting of rice. Tässä näemme riisinviljelyä. That is heavy work. But anyway, the typical site of Laos are those very busy marketplaces which are selling all kinds of things. Mutta tyypillinen näkymä on nuo monet torit, joissa sitten myydään eri kaikenlaisia tuotteita. And here you can see many interesting images, ja tässä nähdään hyvin kiinnostavia kuvia. Also, as you see, insects and rats are sold. Ja näette kuinka hyönteisiä ja jopa rottia myydään. But then when we talk about people, there are 49 different ethnic groups. Ja jos taas puhutaan ihmisistä ja väestöstä, Laosilla on 49 erilaista etnistä ryhmää, and that always brings problems, ja tämä aina tuo sitten mukaansa ongelmia. The New Year rituals are the most important, ja uuden vuoden rituaalit ovat kaikista tärkeimpiä. It calls
a lot of people to celebrate, joka kutsuu sitten paljon ihmisiä juhlimaan. And 55 of population, people are living in lowlands. 55% ihmisistä sitten asuvat näillä alavilla mailla. And 45% are living on those foothills and those mountains which are not too high. Ja sitten 5% ihmisistä elää sitten noilla kukkuloilla ja niillä pienillä vuoristoilla. When we think about this, that the head is again emphasized, katsomme, että taas pää on jollakin lailla edustettuna. We can mention that Laos has Leo rising and Pluto is exactly on ascendant. Kun puhumme taas sitten astrologiasta, niin Laosilla leijona on nousussa ja Pluto on ascendentilla. And which is interesting that Leo always emphasizes the head. Ja se on juuri mielenkiintoista, että leijona keskittäytyy päähän. Then Sun is in Libra, aurinko on Vaassa, conjuncting with Saturn ja ollen sitten Saturnuksen kanssa konjunktiossa. And we may think about then the heavy karma which has been the destiny also in Laos. Ja se voimme ajatella tuota tiukkaa karmaa, joka on myös ollut Laosin yhtenä kohtalona. And then Moon is in Taurus, and maybe that is why the agriculture is emphasized. Ja ehkä siitä näemme myöskin, minkä takia tuo maanviljely on niin jollakin lailla edustettuna. Then we have a very nice wearing which is called Sins. Tämä kaunis asu on, sitä kutsutaan siniksi, and it is a little bit like a Indian sari. Se vähän näyttää intialaisilta sarilta. Well, as said that the country is very beautiful. It has all kinds of beautiful places, historical places. Kuten sanottu, maa on hyvin kaunis ja siellä on paljon historiallisia paikkoja. One of the typical sites is that the sandwiches are sold everywhere. Ja yksi tämmöinen tyyppi kojumuoto on, että siellä myydään noita voileipiä kaikkialla. So that is some kind of memory of the occupation of France. Ja tämä muistuttaa varmasti Ranskan olemassaolosta. But here you see some landscapes. Nyt näette joitakin kuvia tuosta luonnosta ja maisemista. And those little villages ja pienistä kylistä. And here we see these typical mountains or these hills. Ja tuossa näemme näitä pieniä tyypillisiä kuvia vuorista ja sitten taas kukkuloista. The river is very important way of transportation, ja nämä joet ovat sitten hyvin tärkeää, millä lailla viedään tavaroita eteenpäin. But then, because this is so hilly, so it is difficult to build, for instance, the electricity lines. Ja kuten näette, koska maisema on tällaista kukkuloista, niin on hyvin vaikea viedä myös sähköä eteenpäin. And these river sites are typical sites in Laos. Näitä tämmöiset pienet jokimaisemat on hyvin tyypillisiä Laoksessa. And these rice fields, beautiful rice fields ja kauniit
riisiviljelmät. But when we talk about the problems, it has to be mentioned that the clean water is difficult situation to gain it. Puhdasta vettä on vaikea saada. There are heavy monsoon rains, on myös hyvin voimallisia monsuunisateita. But then the rivers are full. Ja sitten myös joet ovat täynnä. The growing industry is tourism, ja turismi on tämä kasvava tulolähde. These areas, there are huge amount of areas where the forest is cut just without planning. On suuria alueita, joissa metsiä katkotaan ilman suunnitelmallisuutta. And that has been some of those problems, deforestation. Ja tämä on yksi niistä ongelmista, että metsiä ei istuteta takaisin. But then there are beautiful falls, some of the three main ones. Laosilla on kauniita vesiputouksia, 3 pääasiallista vesiputousta. So there are some plans to conquer them, and that is again because the river is so important for the people who are living around the rivers. And if that is conquered and tamed in that sense, that how the water is then flowing clean to the lower parts of the river, that is a problem. Näitä jokia suunnitellaan valloitettavaksi, ja siinä on sitten se ongelma, miten tuolla virran toisessa päässä, alapäässä, niin vedet pysyvät puhtaina. Here we see the last image, and then to have this kind of energetic impact of the country. Tässä on viimeinen kuva, jotta saisin tämmöisen energisen yhteyden tähän maahan. When we reflect the problems of Laos, kun taas käymme käsiksi näihin ongelmiin, mitä Laosilla on. Very big problem is all kinds of environmental problems. Kaikista suurin tai yksi tärkeimmistä alueista, jossa näitä ongelmia on kaikenlaiset, mitä liittyy ympäristökysymyksiin. Also, I don't have now any images of animals, but there are this foreign demand for wild animals, and they are now blindly hunted. On myöskin tämmöinen ulkomainen kysyntä villieläimistölle, ja niitä sitten metsästetään sokeasti. We talked about the forest, me jo puhuimmekin metsästä, and then this hunger is one of the main problems in Laos, which is very difficult to understand, but that goes to the poor people in the cities. Ja sitten taas tuo nälkä on yksi suurimmista ongelmista, ja se koskettaa tietysti näitä kaupunkialueita. It was rated that the Laos has been one of the 50 nations who has the most famine, no, maybe not exactly famine, but the hunger in the whole world. Eli Laos kuuluu 50 nälkäisimmän maan listaan. Siellä ei nyt suoranaista nälänhätää ole, mutta kuitenkin nälkä on suuri ongelma. Also pure water is big problem.
Ja puhtaan veden saanti on suuri ongelma. It has a very poor sanitate situation. Tilanne on erittäin heikosti kehittynyt. Also illegal logging, transportation to Vietnam. Ja sitten tällainen laiton puunkaanto, jossa viedään puita sitten Vietnamiin. The bad side by the government is that it has been accused of committing genocide. Laosin hallitusta syytetään näistä kansanmurhista. Very bad human right violation situation, oikeiden tai ihmisväkivaltaa, joka on erittäin raakaa. Myös kohdistuen uskonnollisiin ryhmiin and also different religious groups. And there has been against some of the ethnic minority groups, so that there has been exile to Thailand over 200,000 in last years, ja muutamina viime vuosina yli 200 000 ihmistä on paennut Laosista juuri näiden etnisiin ryhmiin kohdistuvista väkivaltaisuuksista. And I think this has been, and then the healthcare system is very poorly developed. Ja sitten tuo koko maata koskeva terveydenhuoltojärjestelmä on erittäin heikosti kehittynyt. So here we see the problems of Laos. Ja tässä näemme Laosin ongelmia. And we will start our meditation work. Ja aloitamme tuon meidän mietiskelytyömme. And let us start again aligning with the group members who are now meditating together. Ja virittäydymme ryhmäämme, joka tällä hetkellä mietiskelee yhdessä. Also align with your triangle and triangles. Virittäydy myös omaan kolmiosi ja kolmioihisi. Visualize that we are forming a spiritual unit of service. Visualisoi, että muodostamme henkisen palvelun yksikön. Aligning with a triangle between interrelated hierarchy, new group of servers, men and women of goodwill. Virittäytyen kolmioon, joka muodostuu yhdistyneistä hierarkiasta, uuden maailman palvelijoiden ryhmästä ja hyvän tahdon miehistä ja naisista. And see yourself being a part of that triangle. Ja näe, että olet osa tätä kolmiota. Visualize now another triangle around the Christ and
the Christ in the center. Visualisoin nyt toinen kolmio, joka on Kristuksen ympärillä ja Kristuksen keskellä. This triangle is formed by the avatar of synthesis, the spirit of peace and the Lord Buddha. Ja tämän kolmion muodostavat synteesin avatara, rauhan henki ja Herra Buddha. The Christ, the coming one, has promised to be at present if two or more would gather in his name. Kristus, hän joka tulee, on luvannut, jos 2 tai useampi kokoontuisivat hänen nimensä, siellä hän olisi läsnä. Let us gather in his name. Kokoontukaamme nyt hänen nimensä. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. Let us welcome his presence. Toivottakaamme hänen läsnäolonsa tervetulleeksi. Let us respond to the vibrations of the Christ. Vastatkaamme nyt Kristuksen värähtelyihin. Let us respond to the vibrations of the future, the nearing energies of the Lord. Vastatkaamme tulevaisuuden värähtelyihin, Herramme lähestyviin energioihin. In Christ everything is new. Kristuksessa on kaikki uutta. Let us prepare the way and follow him. Valmistakaamme tietä ja seuratkaamme häntä. In united sacrifice we leave the personality will behind. Yhdistyneessä uhrauksessamme jätämme persoonallisen tahtomme taaksemme. And we ask, ja me pyydämme. I know, O Lord of life and love, about the need. Touch my heart anew with love, that I too may love and give. Minä tiedän, oi elämän ja rakkauden Herra, tarpeen. Kosketa uudelleen sydäntäni rakkaudella niin, että myös minä rakastaisin ja antaisin. He for whom the whole world waits has said that whatsoever shall be asked in his name, and with faith in the response, will see it accomplished. Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa pyydetään hänen nimensä,
vastaukseen uskoen. Se tulee tapahtumaan. Let us remember His promises. Muistakaamme Kristuksen lupaukset. When we now start to work for Laos, kun aloitamme työmme Laosin puolesta. Let us concentrate to Laos. Keskittäytykäämme Laosiin. In the name of the Christ and on behalf of humanity, let us ask help and support to Laos and its people. Kristuksen nimeen ihmiskunnan puolesta pyytäkäämme apua ja tukea Laosille ja sen kansalle. And let us do that in our own words. For a while, ja tehkäämme se omin sanoin jonkin hetken aikaa.
Let us call help and blessings to the water situation. Pyytäkäämme nyt apua ja siunausta vesitilanteeseen. We ask healing for Laos. Me pyydämme parannusta Laosille. We ask that the right human relations will be strengthened in Laos. Me pyydämme oikeiden ihmissuhteiden vahvistumista Laosille. We call to the forces of restoration. Me kutsumme jälleen palauttamisen voimia. To the forces of enlightenment, valaistumisen voimia. And to the forces of reconstruction, for aid for Laos. Ja jälleen rakentamisen voimia apuun Laosille. We ask that the purpose of the soul of Laos will be established. Me pyydämme Laosin sielun tarkoitusta rakentumaan and occultly demand that to happen, ja okkultisesti vaadimme sen tapahtuvaksi. See the Christ, the coming one, in the heart of Laos. Näe Kristus, hän joka tulee Laosin sydämessä. See the light of the Christ creating an unified, defending and protective wall of light around Laos. Näe Kristuksen valon luovan yhdistyneen, suojaavan, vartioivan valoseinämän Laosin ympärille. Magnetizing all good and repulsing all negativity. Magnetisoiden kaiken hyvän ja torjuen kaiken negatiivisuuden. See that light becoming stronger. Näe tämän valon tulevan voimallisemmaksi, expanding and merging with the light of the neighboring countries. Kasvaen ja yhdistyen naapurimaiden valon kanssa.
See the Christ in the heart of every country. Näe nyt Kristus jokaisen maan sydämessä. See his light continue growing so that it finally includes the whole planet. Näe hänen valonsa kasvavan niin, että se lopulta kattaa koko maaplaneetan. Visualize the united effort by hierarchy and by us, the new group of servers, and the men and women of goodwill. Visualisoi yhteinen ponnistelumme, hierarkian ja meidän taholtamme, uuden maailman palvelijoiden ryhmän ja hyvän tahdon miesten ja naisten taholta. Align with this echo in the ethers that we have been producing by asking help. Virittäydy siihen kaikuun, jonka olemme luoneet eetteritasolla. Tässä ask pyytämisprosessissamme. And visualize it becoming stronger. Visualisoi, että se kasvaa vahvemmaksi. Let us bless Laos. Siunatkaamme Laos. Let us bless all the other countries and the United Nations. Siunatkaamme kaikki muut maat ja yhdistyneet kansakunnat. Let us now meditate, visualize, invoke and sound the great invocation number 3. Mietiskelkäämme nyt, visualisoikaamme, kutsukaamme ja lausukaamme suuri invokaatio numero 3.
our deepest gratitude to the Christ for his presence. Syvin kiitoksemme Kristukselle hänen läsnäolostaan. May the peace of Shambhala rest upon Laos. Levätköön Shambhalan rauha Laosin yllä. Upon all the other countries ja kaikkien muiden maiden yllä. And upon the United Nations ja yhdistyneiden kansakuntien yllä. Dearest friends, thank you again for your presence and for your participation. Ja taas kerran kiitos kaikille osallistumisestanne ja läsnäolostanne. So we will continue on Monday, and then we have now at 5 p.m. GMT the time. So we change. It's going to be in evening here in Europe. Me siis maanantaina jatkamme ja silloin on taas kello 19 tuo aika. Ja maana on Côte d'Ivoire and the country will be Côte d'Ivoire. It's African country, se on afrikkalainen maa. So now we wish you a wonderful day, wonderful evening and night, and wish you namaste. Ja nyt sanomme teille namaste täältä etelästä ja toivotamme ihanaa päivää kaikille.